Mun suurin tavoite niin kuin jalkapalloon liittyen on varmasti niin kuin pelata jalkapalloa niin kuin ammatikseen ja silleen päästä niin kuin isoille kentille, johonkin Englantiin tai Espanjaan. Heti kun mä aloitin, niin mä olin silleen, että mä tykkään tästä ja mä niin kuin haluan tästä ammatin itselleni. Totta kai on kiva, kun on jotain maajoukkuepelejäkin, että nyt on vähän harmi, kun ei ole ollut, kun on ollut korona. Mutta joka kerta, kun sinne pääsee, niin se on kyllä tosi kiva nähdä, että niin kuin mikä meininki ja kilpailee. No totta kai, kun olen tehnyt pitkän sopimuksen, niin pystyn kehittymään rauhassa. Et mulla ei ole oikeastaan mihinkään kiire, että mä oon vasta 16-vuotias. Ja et totta kai niin kuin Suomen taso niin kuin kasvaa koko ajan ja tämmöistä hyvää valmistelua niin kuin tulevaisuutta varten.